Tänään päätin tehdä videon mun joskus kauan kauan sitten muropaketin mukana tulesta Jurassic World-jutskista. Ja eiköhän aloiteta. Elikkä ensinnäkin mulla on tämmönen. Ja näissä on tommoset kuvat, että ne liikkuu. Eiköhän sitä ihailtu tarpeeksi. Ja sit mulla on tämmönen. Ja mulla itse asiassa pitäisi olla vielä kaksi lisää. Mulla pitäisi olla punainen stegosaurus. Ja mä en muista, mikä se viimeinen oli, mikä mulla oli. Mutta mä en onnistunut löytämään niitä mistään, joten ne nyt sitten ei ole tässä videolla. Mut joo.